Uuden videon pariin. Tämä video on pakataan laivalle video. Joten joo, nauttikaa videosta. Laivan onkin niinkun nyt on sunnuntai tässä päivämäärä, niin 2 viikkoa. Mä oon kiireellistä ennen laivaa, niin nyt mä pakkaan suurimman osan kamoista nyt. Ja hygienia vasta sitten, kun mä lähden. Joten joo. Mä otan pari kappaletta vaatteita, farkut pesu, mikä on päälle. Ja sitten mä otan tummat vaatteet, harmaat. Joo, mitä laittaa valkoiset vaatteet kanssa. Ei tässä valkoisissa ole kuin kyllä vaan tämä vanha harkkapaita ja sitten sukat. Mut mä en tiedä, että on tämä Hello Kitty housut. Mä en ole varma, koska tiedättekö te... No en mä tiedä, kun... No joo, varmaan otan mukaan, koska se on aika... Nyt tulee aika kylmä, niin kyllä mä varmaan Hello Kitty housut otan mukaan. Joo. Ja niin... Ajattelin pitkiä sukkia, kaikki pitkät sukat. No ei mikään sängyssä minä pestän ne, mutta esim. Tässä on yksi pari, mä en tiedä missä tämä pari on täällä. Mut se on, mulla on paljon Nike sukkia, mutta joissakin on reikiä. En tiedä, mä käytän niitä oikein. Mut näissä on reijät, niin mä pakkaan ne silti, koska mä katson kuitenkin niitä kenkien kanssa, että niin silleen ei pitää väliä. Ja niin mä pakkaan ne Nike sukkit tonne laukkuun eka. No siis ottaa niinku matkalaukun porukolta, mut silleen 22H risteily, se on alle vuorokaus, niin silleen mitään järkeä, niin kun mä oon treenikastin. Se on aina iso, ei tonne reppuun mahu paljon edes. Mä voin paljon otakkaan sulla. Niin, kuvahygienia ja sitten nämä normit perusvaatteet. Sitten eri video vielä tulee sitten, ei maidea, vaan sitten seuraava video on ostaa se esittely päiväostisesti video. Ja sen jälkeen jos haluatte maisteluvideon aivan herkullista, niin tää sektipankaa joku päivä tyyliin viikko laivan jälkeen. Sitten mulla tuli ongelma. Mä en tiedä, otan mä tämän laukun vai tämän kassin vai tämän laukun. Koska tänne itse saata mahtua kaikkea. Eikä tonne. No tonne joo, mä tykkään käsialkoista. Mä en tiedä, haluan käsilaukun. Mä en tiedä. Siis silleen... Mä päädyn nyt vaan tähän laukkuun. Ja otan jonkun pienen alkavamman siihen sivuun. Ja käsilaukun sieltä pienemmän. Otan Mä katson tätä näin rahahommaa myöhemmin, koska mulla on niinku... Mä otan tätä pienen lampakot, se ei vie tilaa paljon. Niin mä saan päivänä rahaa, mä saan ne sitten siihen aamulla buffettiin tai mikä lie. Ja sitten tax free. Niin se lää sinne myöhemmin sinne laukkuun. Ne on nyt se, että mä en jaksa kaikkia ihan kuin pakata. Niin mä oon pakannut nyt niinku jalkahousut, 2 killapaitaa, muutama rintsikat, 2 vikkaria, sitten näiset housut ja sukat ja tälleen näin. Ja nämä on hygienia, mä pakkaan kun mä lähden. Ja sitten loput vaatteet ennen kuin mä lähden. Ja lääkkeet ennen kuin mä lähden, nikset ennen kuin mä lähden. Joten näemme sitten, kun mä pakkaan loput.
tilannepäivitystä. Mä otan porulla makaukkoa ja mulla on sakaan niin kauan välit. Niin mä menen porhan kaverilla hakemaan lainaan makkalaukun sinne risteykselle. Haakus lähtee. Se alkaa herää 10, niin mä ehkä oon sielläkin. Mä vien näin kamaat sit mukaan, et se on tyhjä, tuommoista kun se tyhjä. Joo, nähdään, että on kuvaa. Nähdään. Taas nyt on tää sama päivä, mutta kello on kohta 12, ja on 20:12. Sain kaverilta tänään makkalaukun. Tämmösen penkiin. Mä en jaksa kuvaa sen mitään, koska joo. Ups. Ja noi kaikki. Tästä näin. Mä ajattelin makkalaukkuun. Mun nää hygienit ja nää kaikki muut. Iksat ja nää lääkkeet ja nää. Ota lähempänä, koska tiedäkää, että nyt sinne. Mä hygienin tarvii vielä. Ja niksää lääkkeet sieltä. Ja sitten mitä mä otan silleen yksi kerrallaan. Pitkä hame, kun on joulu. Mä en niitä paskaa tossa on, mutta joo. Tää on pitkä hame silleen. Mä tiedän. Mut se näkyy siis se näkyy sitten tämmönen pitkä hame. Mä siis tiedän mikä tää paskaistahras on. Mutta se näkyy sitten videossa, mikä on se päällä silleen niin ihmisenä. Mä en tarvii niinku paljon kamaa, koska paljon tavalla, koska on koko ajan ne tärkeimmät vaan. Ritsikat, joita en kuvaa. Tämmösen haame-topin. Kelittier. Tää en tiedä mistä, mutta katsotaan kaverilta. Tää on haameenkivästä kaverilta. Tätä voi käyttää ilman rinssikoita tälleen. Siinä veskari. Tos. Tää on niinku asia joulujuttuun, että joo. Urheiluviivit, mitä kuvaa. Toiset rinssikaat, mitä mä en kuvaa. Ja pikkarit, mitä mä en kuvaa. Sitten 2 kappaletta varia sukkia. Ja siis 3. Niin 2 varia. Tämmönen musta toppi. Leveät ahkaiset housut, New Yorker. Sitten kans varikot mulla on nyt päällä, kun mä lähden laivalle. Tyhjää. Mä otan nahkatakkin niinku kun mä lähden. Mä otan sitten kun mä lähden. Mä pakkaan tän käsilaukun. Tämmönen, siellä on ripsiloman laukku. Otan se kohta pois, mutta... Ja sitten tämän Artsgluken Mersvaidan aitomies. Mä tiedän, että se sit on käsilaukun sitten kun mä lähden, koska käyttää vitun semmosen vitsin matkalaukkuun, kun se on täynnä vaatteita. Ja siis sellainen aitomies värsi mahtuisi sinne. Ois ihan kiva. Avaimet, mut mä otan ne tässä lähempänä. Ja tuon kilpaidan mitä ottaa mukaan. Mä oon selvästi lähempänä, koska mä oon nähnyt korjata vieläkin tossa. Ja siinä olikin tämä pakkailujuttu, vlogijuttu. Joo. Tämmönen pakkaus video. Ja nyt kun otat kiinni, niin mä oon silleen, että viisi ilman veskaria, koska joo. Mä otan ahkatakin tänne tähän. Ja farkku mä otan myös, koska mä käytän niitä ihan ensi viikolla.
Joo. Huomenna. Silloin kun mä otan tohon, koska mä käyn sitä sitten ensi viikolla etissä. Mistään. Okei, jos katsotte videon, tykätkää. Ja seuraava video on sitten 2 putken päivän My Day. Laivareissu. Olkaa valmiina. Eli ei tuu 2 erillistä päivää niinku silleen uppaloiseen, uppaloisen seuraava päivänä. Tulee samaan. Come on. Nähdään seuraavassa videossa. Se on hei hei.